Ikke minne. Jeg kan minne neil. Nei. Jeg sitter minne rauhallisesti på poivilde. Itte jalka tosta ja noin. Ja sitten se voi tehdä jonkun kiepin, kun pääsee loppuun. Joo, mun isoveli on tosi taitava näissä hommissa. Ja sitten kun on ihan lopussa, niin voi mennä jopa näin. Lego-kaapin. Lego-kaapin yli. Voi mennä jopa näin.